niin paljon kuin minä oon ystävä, saatana. Ei se kyllä ihan niin mene. Kyllä se menee niin. Onko se minun kämppä, että minä päätän milloin tällä ryypästä? Ei kiinnosta. Vittu mä ostan sulle kalliksia, niin katsotaan kuka nauraa perkele. Sun ei tarvii ostaa mitään. Turpa kiinni! Minä ostan sulle perkele. Paite turpa kiinni välillä. Saatana. Onni! Nyt se on sitten silleen, että sinä lähdet täältä sitten kello 11.40. En oo lähes minnekään. Päin Kuopiota. En oo lähes minnekään. En oo lähes Sinne minnekään. asti voidaan kyllä juo kaljaa, mutta sitten sun pitää Ei, lähteä. mä en oo lähes minnekään huomenna. Siis tänään. Ei. Mä jään tänne sun kämppiin makaamaan. Ei kiinnosta, vaikka tulee joku äippäkin, saatana. No ajatellaan, mietitään sitten myöhemmin sitä. Ei, kun minä vittu jään tänne sun kämppiin lepäämään, perkele. Et jää. Kyllä jään. Etpä jää. Kyllä jään. Me tarvitaan vielä lisää. Tällä hetkellä saat vielä juua täällä. Ei, kyllä minä jään tänne vielä 9 yöksi. Kuopiosta saat etsiä UMV. Turpa kiinni! Minä jään tänne Turpa vielä. kiinni, saatana ite! Vittu, minä jään tänne saatana 9 päiväksi vielä. Sinä tulee mun mummollekin puhuit ilikkäästi aina, että sun pitää opetella kunnioittamaan vanhempia ihmisiä. En minä puhunut mummolla mitään, saatana. Mun äitelläkin puhut niin törkkäseen äänensä että... No se sun äippä vittu hupaatti koko ajan mulle, saatana. Se oli niin vittu vihaasena meikäläiselle. Sun pitää opetella että sun pitää kunnioittaa sun vanhempiasi. Minäkin jos on vanhempi ihminen, niin sun pitää mulle puhua silleen sen... Turpa kiinni! Mä oon sun senpai. Mä oon sun senpai kuitenkin, saatana. Perkele! Perkele Jonne. Joo. Päkehtä. No ei kuitenkaan mitään nahisteluja tuossa aloitellut. Ei. No. Menee nyt sinne. Haistakaa paska koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin verottaa. Muutenkin touhu tuntuu holtittomalta, kaikki pitäis kerralla erottaa. Suudellaanko? Ei nyt ainakaan. Voi Suudella. ei suudella. Anna tulla. Ei suudella. Mä en oo lähes minnekään Artun luota. Sun nyt vielä justiinsa nyt en tarvitsekaan lähteä, mutta kyllä sun sitten pitää sitten 11 aikaan lähteä. En oo lähes minnekään. Se on ollut monta päivää kiinni. jo. Äläpä nyt te yhtään sano, että turpa kiinni. Turpa kiinni! Minä en oo lähes Turpa minnekään! kiinni ite, minä päätän Turpa kiinni! Minä en oo lähes minnekään! Minä päätän milloin sinä lähdet. Mä en oo lähes minnekään! Nyt hiljaa, saatana. Turpa kiinni Nyt ite! hiljaa, saatana. Minä en oo lähes minnekään, perkele! Lähet täältä kello 11. En oo lähes minnekään, Sinulla on vielä saatana! aikaa vittu. 4 tuntia. Niin Mä en oo lähes minnekään! Ootpaha. Haluatko turpaas vai? Hetkonen. Joku 6 tuntia sinne on aikaa. Mä en oo lähes siihen vittu junaan. Haluatko turpaas vittu? Oota lähdössä. Haluatko turpaas? Mä en oo lähes siihen junaan. Oota lähdössä. Läpä kehtaa. Vittu.
Joo. Ai. Mä en oo lähes minnekään. Mä en oo lähes minnekään. Mä en oo lähes minnekään. Saat sitten ehti jonkun toisen majoituspaikan, jos et oo lähes minnekään. Ei, mä en oo lähes minnekään. Mä en vittu lähetään tosun kämpeltä ennen kuin me lähdetään kaljaa ostamaan. Minä tarjoan sulle sen kopan ja tälleen. Ei tarvitse tarjota. Turpa kiinni! Minä en oo lähes huomenna minnekään. Kyllä se vaan pakko lähteä. Vittu, minä en lähde minnekään, saatana! No ei meidän kyllä vielä tarvitse sitä miettiä, kun nyt on vasta kello. Turpa kiinni! Minä en oo lähes minnekään. Se on valitettavasti niin, että mä en pysty sua enää majoittamaan täällä enää. Turpa kiinni! Mä en oo lähes minnekään ite. Mitäpä siellä voi vastata, kun sanot sitä. Vaikka sä et majoittais minua, niin minä makaan tossa sohvalla, saatana. Sä voit koittaa niin pituisesti. Anteeksi vain, mutta se ei vaan näyttöpiit kuitenkin. No kuitenkin kaljaa ton verran, on vähän nuokitakin juo ja sitten Ei, mä en oo lähdössä huomenna minnekään. Joo, eilen sovittiin, että sun... Turpa kiinni! Vittu, minä en oo lähdössä tänään minnekään. Tänään pidetään vielä äijä-ilta, sit mä lähden huomenna. Se menee vaan siihen, että huomenna sitten ollaan siltä... Tänään pidetään vielä äijä-ilta huomenna ja sitten menee siihen. Ei se todellakaan mene siihen. Kyllä se menee ja... Ei se mene siihen. Ei se mene siihen! Edelleenkin sinä lähdet täältä. Vittu, minä en oo lähes minnekään. No sä oot lähdössä, hyvä. Joko Turpa kiinni! Vittu, mä en oo lähes minnekään. Mä en oo lähes minnekään. Ja sinä oot lähdössä. Enpä oo vittu lähes minnekään. Minä olen. En oo lähes minnekään. Tai edelleenkin oot. Älä riehummaa. Mä en oo lähes minnekään. Älä ala riehummaa ollenkaan siinä. Mä en oo lähes minnekään. Niin helvetti. Älä heilu siinä. Vittu nyt. Älä nyt yhtä heilu siinä. On nyt kello vasta 5 aamulla. Me tässä kannatais miettiä. Kiva tässä läpi. 9 lähdetään ostaa kaljaa sulle. Turpa kiinni. Mä ostan sulle ja mä ostan mulle kopan. Minua ei kiinnosta mitä sä oot mieltä. Jos sä koetat häätää mut niin mä makaan tossa sohvalla vaan. Mulla on tässä jo jotakin 2 tai 3 puutetta. Jos sä koetat oikeesti häätää mut niin mä jään makaamaan tuohon sohvalla. Mä kumminkin tarjoan sulle yhden kopaan. Niin, mutta minä... Pistetään äijä-ilta tulille tosiaan. Meillä on jo ollut semmoista äijä-ilta. Ei minua kiinnosta. Mut me minua jatketaan. Ei minua kiinnosta, jos sinua kiinnostaa, saatana. Niin, mutta se kyllä pitää se kiinnostaa, kun tää on minun kämppä, että minä päätän. Ei minua kiinnosta, vaikka tää olisi sun kämppä, kämppä, saatana. Se on minun päätös, että milloin täällä pidetään äijä. Ei. Ei. Ei minua... Minä sanon, että täällä ei... Turpa kiinni!
Minua ei kiinnosta yhtään mitä mieltä sä oot, saatana. No, pitää sit kyllä lain puolesta niinku kiinnostaa. Että Ei minä päätän, että ei pidetä äijältä. Ei, kyllä me vietetään vittu. Ei, kyllä se nyt on niin, että nyt ei vietetä. Turpa kiinni, me vietetään. Itse se turpasi kiinni välillä. Saatana. Se on kuule minä, joka päätän. Se vaan on niin. Minä, joka sen päättää, että milloin kovin päiviä tai milloin ei. Niin. Perkeleen Jonne. Mitä vittu? Läpä yhtä ala hupattamaan siinä. Läpä yhtä ala hupattamaan. Läpä ollenkaan ala hupattamaan kuule. No niin, nyt loppu se hupaatus. Nyt loppu se vittu hupaatus. Nyt loppu se saatana hupaatus, saatana. Nonni. No me ei jo aika sitä sovittiin sitä tänään. Mä en oo lähes tänään minnekään. No siinä on vielä kuitenkin aikaa, että elää riehu. Mutta kuitenkaan tosissaan ei aleta nyt riehummaan kuitenkaan. Voi vittu! Ei saatana. Ei nyt kuitenkaan riehuta. Kato nyt tää Ranska lähtelee viisi. No vittu, en minä siltä maha mitään saatana. Sinä pidit sitä... Ei siitä paljon ranskalaisia tippunut edes.